Mä duunasin Stringin Every Breath You Takeissa tämmösen käännöksen, kato. Kuka on String? No se on se Poliisin Pasi. Se on se, mä en muistanut vaan sitä. Kato, lue se toi englannin kielen, mä luen sen suomeksi. Joo, okei. Every breath you take. Jokainen leipä, jonka otat. Every move you make. Jokainen leffa, jonka duunaat. Every step you take. Jokainen rappu, jonka väsäät. I'll be watching you. Mä tuun kellottaan sua. Tää on ihan helvetin Ei kun hei hyvä. kunnit ihan oikeesti, mä voin hiosta vielä, jos te ette dikkaa Tota sitä. et hiottu, kun se tulee tehdyn tuntu, niin nyt vedetään. Kakkonen. Jokainen leipä, jonka otat. Jokainen leffa, joka duunaat. Jokainen rappu, joka